Tänne on selko taiteilijaksi ja meinas tehdä semmoista jotakin juttua, missä pannaan maalipurkki roikkuun narusta ja sitten se annetaan heilua tässä ja se piirtää sen kuviojutun, semmoisen geometrisen kuviojutun. Niin semmoista taidetta. Sitten jolla on ylimääräinen 1 000 000, niin voi sen ostaa minulta. Maalarinteipillä rimpsu. Sitten tuonne lyön naskalilla reikä. Aukassa on kansi, että se saa korvausilmaa ja sitten se heiluu tuossa. Tämä on kullanvärinen ja tämä on musta. Ensin musta. Alkydi sisä- ja ulkokäyttöön. Maston. Blop. Päälle. Niilo minua pelottaa. Miten se tosta menee? Se tipahtaa rokosta. Se on kivaa.